Wanna go A? Let's kill CT, him. CT, CT, CT. Yo, why you don't kill? Last CT. En mä vittu tiedä, mä en tiedä lähtikö toi lonkalta vai vittu tähdätysti. What the fuck was that? I can drop. Very nice kill. Very fucking random and lucky shot. Toi oli ihan vitun random. Mä en tiedä, ammuinko mä oikeesti tähdäten vai lonkalta? Ammuinko mä oikeesti tähdäten vai lonkalta?